Joo. Volvoon tehtiin vähän sisäfiksailuja ja konehuonetta pestiin, niin lähdetäänpä käymään motopesussa ja sitten aletaan noita listoja tummentelee tai teippaamaan. Käydään hakkee autotudelta teippi siihen. Tämmönen lassa ja täällä tuli mahtoveihti. Katsotaan. Joo, kiiltävä tosiaan otettiin. Katsotaan miten passaa. Esitellään tuo yläosio tältä hallilta. Toimistotilat. Toimistotilat. Täällä on joku halunnut Volvoa seinälle. Sinäkö se? Täällä on isot sohovat ja potkulauta tuolla pöytä ja siinä on meidän keittiö. Vaatekaappi ja sitten täällä ihan hyvä vessa. Suihkukin on. Ei oo monessa hallissa suihkua. Ei oo monessa hallissa käyttääkään suihkua. Näin. Onneksi saatiin tämmönen hallilämmitin, niin kuivaa aika nopeaa tää auto tuossa. Ei mene kauaa, että onhan tuo aika hyvän kokoinen. Paljonko tästä lähtee tehoa? 900 wattinen. Joo. Onhan meillä oikeesti tuolla tommonen Lexa 9000 wattinen. Tää meillä oot tuohon oikeanlaista piuhaa, niin täytyy mennä tälle. Katsotaanpa paljon meillä on lämmintä täällä hallissa. 17 ja 4. Mitä? No kyllä se läpittää niinku tonne väliin. Tunkee vähän. Aha. Minun mielestä ei oo mitään tietoa. No luulis, että tällä saa niinku painottaa. Mä ajattelin, että no joo, ehkä tällä pikkusen painaisi. Mattonen.
Miten tästä tuli näin epätäs? Melko paska. Tuossa on ihan ok näköistä. Mitenpä se menee tämän jälkeen täältä? Kurkataan samalla lailla ja tän tuotu parkki. Parkki ja jatketaan. Mitä nopeammin, sitä nopeammin. Ups. Tämäkin on jo 10 minuuttia. Loppuu puhelimesta. Enpä tällä puolella. Joo. No. Kuulostaa ihan meikäläisen aina. Joo. Joo. Perse. Joo, pitäisi ehkä tuo putki katsoa tuosta omasta kulmasta. Tai mäkä ajattelin, että kesäksi jos laittaisi takaisin ne tuplaputket. Jos nää saat joskus jomman kumman hitsikamenestä toimii. Toimii ne. Ei saa läheltä katkosta. Ei saa lähde niin. Sieltä turvat kengät. Tuo on vähän kuin tuo... Niinku, onko tuo tiiviste tuolla, niin vähän jännän näköinen tulee. Mutta ei ihan hyvä sitten tulee tolleen, kun just se paino. Ja editoitte näyttämään hyvältä. Ne, sekin vielä. Tarvittaessa teet paremmin. No tuot. Niin. Että se olisi peitti. Tuliko tästä astetta hankalempi homma? Tuota. Tää tuohon yrittäisi. Se pitää siihen jotenkin saa. Tässä sanoa sitten. Katsotaanpa kohta, jos ollaan joku onnistuminen saatu. Katsotaanpa sitten uuden. Oho. Persekusi. Justiinsa. Se ihan hyvin onnistui palalla. Se oli tuo lämpö. Lämpöä piti antaa. Ei se kuska. Pizzakuski tuli. Tää taas jotain kivutuksia. Joo. Miksi se sinne meni se pizza? Mitä sä tekee haarannut? Miltä se näet? Onko tää niinkin töitä teillä? Juu. Ihan vitun kamalaa. Onko se muuta Kiva! Annappa se pizza. On tuo silleen silmät kiinni viimeisen kanssa katsoa. Vittu, onko nää kaikki? Mitä vittu?
Mitä? Voit vaan sulle. Vittu se lähti. Rampu ylös. En mä jaksa kumminkaan. Mä menen haukkumaan ja lähden. Ei saa koskea eikä 200 metriä lähellä. Hei, korjaappa se. Tuli palanen ja... Niin. Alako kanskia? Oi. Onko tuolla? No et sä nyt mitään turhannoista paskaa kuitenkaan laittaa. Miten niin? Eihän tässä oo mitään muuta kuin turhanpäivästä. No ihan totta mä tuon oikein. Ajota vaan. Aha. Katsotaan jos tuo lista lähtis tuosta. Niin. Mielestäni se on semmoinen, että se pitäis napsahtaa niinkin yleensä liikuttamalla puolella. Ai mitään. Jos se on semmoinen, niin tämäkin mulla on. Ai mikääistä. Tuo takakamera. Sas kato. Ei se on liimattu siihen. Ei oo. Ei se liian. Eikö on? Mutta ei se auta ottaa sitä irti. No joo, pestin. Ei se auta ottaa Ei sitä. on se liimalla pelkästään. Joo. Silikoneitten. Tuokin. Se on jo täältä, kato. Täällähän. Mutta kun mä pitääkö se purkaa? Tää muuten vois lähteä Tuo jotenkin. mukana, kato. Ei kai. En tiedä. No nuunat vittu. Hei, siistipä suutas vähän. Oi himulaatio. Tuskin se timppa jaksaa noita alkaa piippailla. Joko se editoinko? Kyllä se ajatteli tämä video editoija. Onhan nuukin liimalla vittu. Jos tästä saa videota kassa. Vittu, laitapa... No et sä saa sitä sanaa. Miten? Tämä on ollut. Oot nähnyt tuonne välit, onko se kato liimalla vai? Millä se? Onko se liimalla? On sekin vittu liimalla. Ai. No etumaasta nyt ainakin pistää. Mutta kun siinä on se, että meillä ei oo sitä ihme... Toppeita vaan. Niin. Että ne saa sitten hyvän näköön. No mitä se mestari haluu? Hei, kattokaapa tuliko siitä puhas nyt kun se on kuiva, niin se kone. Huone. No. Very clean. On. No, miten se nyt ottaa? Niin. Mä kyllä niinku ihan... Siis onhan tuo niinku puhas, mutta siis onhan tossa kumminkin... Se on aika suura umpi, että sitten pääsee kairaamaan nuo paremmin. No ei nähdä. Siis jos ei halua, niin kyllähän nuo lähti vaan tuosta. Niin, mutta kun sapuksi. Näähän niinku, siis nuo jo nuo jo niinku No, mutta liikkuu kaikki tossa. ne umpia lähtee pois. Sehän on sekunti se umpio. Mutta miksi ne pitää pois? Mutta tuoppa häkki kahta. Niin, otetaanko pois? Ai niitä kromeita, että ne On se, kun tänne pitää tulla, mutta mitään se Niin, katoppa miten huonosti ne on jo kiinni. Kyllä mä oon kattonut nyt, että ne olisi aika helposti irti. Mitä ne on tapahtunut? Suomendeus. Ottaako pois vai ei? Ottakaa sillain pois, että te käytä ruuvimeissa, kun sinne Ei niitä pidä Ei, käyttää siis semmosia. maali. Siis listalle saa käydä, mutta maalille ei. Niin. No niin. Joo, no niin. Täällä ei nyt mielellään tätä listoja joka tahalleen paskaksi, mutta... Jäikö pahat liimaa? No jää. Ei. No kai se toinenkin pitää. Tästä pahekki minkälaista tuolla. Tää on tuosta luiruutti. No haluan vaikka takaisin. Turhia osia. Eikö täältä saa joku Turha paino. rip off moment. Ui. Very nice. En kyllä tiedä, tuliko sitten hienompi. Kato, nohan lähtee. Eihän se. Joo, se. Niin, että paskan näkemään.
No, Onhan tuo nyt paljon paremmin. Siinä semmoista... Se on paljon semmoinen smoothimpi. No, joku on pikaliimannut mua. Se on ennen räpsättänyt tuossa, niin joku on laittanut pikaliimaksi. Niin se vähän tuntuu siltä joo. Se ei auta. Se on sillain nyt. Se on sillä. Very nice. Ei sitä huomaa. Ei mitään muuta pahenee. No mites ne on ne takaumpiot? Oota, mä tuun ensin katsomaan miltä se näyttää. Mitähän se on? On se mattopukki. Tuossa on kempin täällä. Ei. Se on se huonompi. Huonompi. Niitä on ihan hyviä siellä. Haitula puhdistaa aina. Joo, en mä ala hyökkäämään tuota kohtaa. Siinä oli hyvä idea. Niin, se on kovin paha, ne liimutan takana. Kovaa luo. Käydään katsomassa. Ota tää ei oo valaa. Mä käyn välissä kattoossa. No tämähän näyttää siltä kun nää näyttää ilman muuta. Juu. Niin. Tuo on joku pikaliimattava. Tuo. Joku on pikaliimannut sen vittu kiinni. Juu. Ei saa koskea. Kosket. Koskit joo. Mutta jääkö umpio vai ennen liimaa? Entä maali? No, umpio voi ainakin sillä asettaa. Niin. Perse kun tässä on tää nappi, jota pitää painaa. Mikä tuu? Mikä? Se on avoimen rekäs. Kumikitessa sai sitä tapoin niin takana. Joo. Kai se on joku avoimen rekäs. Se on joo. Elämä sen luo. Katsotaanpa vähän miltä se näyttää. Toinen puoli on tehty ja... Nää on muuten aika helvetis. Minkä leksuksella? Niin, oliko se 250? Onko niitä edes 250? Ai IS-25. Niin. Pentsa. Sehän On aika jytyliimat tossa. No, muuten varmaan paikka passia ottaa pois.
Ota katto. Jos ei lähde yhtä hyvää. Toisella puolella. No kato, kun on tommonen... Toinen lähti... Joo, elää. Toinen lähti kyllä ihan... Fuck! Mutta... Mutta otetaan silti. Otetaan siitä. Riku. No mutta sitten... Mä voin kuvata kun nää teet. Niin tainapsille. Fuck. Vitsi tuossa meni kauan tuossa toisessa puolessa. Se on näitä. Mitä, tultiinko me tänne? Tai no nää olit, mutta tuliko mä joskus yhdeltä ja silloin lähettiin? Yhdellä. Kello joku 100. Kello 5! Ei siinä tietenkin joku aika mennä. Eihän tietenkin tuntipalkalla päässyt rattaan. Joo. Joo, meikä ura ohi. Semmosta se on. Kut. Se olisi Volvo valaamis. Ihan tommosta sen näköistä jälkeä niin kuin teki. Ja tehtiin vielä noita muutamia listoja. Että... Joo. Ja keulasta sitten maalaamalla maskia tai kokonaan uutta maskia. Ihan ok. Juu, katsotaanpa ensi jaksossa sitten, tai ensi videossa, että mitä tähän tehtäisiin sitten, että leviikettä ainakin tohon taakse laittaa ja mitä kaikkea siihen tulee. Juu, ensi video.